Maria! Kato etäisyys, Maria, heti! Katoppa missä olit! Ei mitään syöttöä enää tuolla. Ei, jos on paikka. Ihan puhta. Sisälle, nopeammin. Siellä. Jee! Hyvä Pia! Hyvä Ruusat! Joku hiipara kellon kanssa. Paljonko tuli? Joo, 1.05. Mä kerrankin muistan. Keskitys. Janette lähde vasemmalta, Saana oikealta. Joo, kato ei pysty Tiina ja Laura tuo aloitusryhmään. Selmalle pallo. Selma. Samat nyt tulee pitempään, hei! Pitempään tulee! Näin vaan! Ettei mennyt paitsioon tuossa äsken, se oli ihan oikein ajoitettu. Hyvä. Hyvä oli. Okei tytöt. Juuri puhetta noin vaan. Tää pystyy vaan. Reilusti varmistus allalta. Nyt vähän kauemmaksi tuosta teillä. Puhetta! Ei niitä saa kovin helposti siinä. Joo, kiitos. Ei mä tuossa nyt vaan tyttölle, jos haluaa. Joo. Hakemaan, hei. Petra, ota tilaa! Pelaa laittaa. Mene vaan. Hyvä rauhoittaa. Kato Julle, jos on selän takana lämpärä tulee. Hakemaan, hei. Ja liike eteenpäin, pallon liike. Että niistä ne tulee nämä. Hei, tuossa nuo Linnea nuo syötöt. Iiris alapuolelle. Täällä on jo pitempi seuraava. Kulta nousee kans. Kulta hei. Taas tuota käännöksellä, kun voisin pelata nyt pallon suoraan. Tilaa! Tiina Selma, nosta vaan. Tilaa heti, levette huuto. Heti vaan leviämälle, vieläkin leviämälle. Älä jää keskustaa. Julle. Haastavaa. Hei, 3-1. Petra, katoo se juoksu, jos Hulda on tullut takkaa. Ja Hulda käyttää ääntä. Kierrätä, täällä on! Julle huolella! Ne on pahoja nuo poikittaisyötöt tuosta, kun se tulee se riisto. Niin. Perään liukas pallo. Hyvä oli. Hyvä Pia! Mä pystyn. Mitä vaan? Hereillä! On se vaan kato sun liike. Hyvä oli. Janette pitää leveys. Petran pitää nostaa, että se voi taas selvätä. Tuota alapuolella vaan. Puhetta mukaan jo Iisalmi puhuu paljon enemmän kuin me. Lähelle! Hyvä Maria! Hei
Ruusa, loppuun asti. Sisälle. Sisälle nyt en kerkeä. Ei enää Jullelle. Helmi, tee nopeammin Helmi tilaa! Nopeammin tilaa vaan aina! Jää kavennaa. Hyvä, ei mene mukaan vauhulta. Hyvä oli. Petra, enemmän laita laittaako? Turhaan pystyy laittaa, vähän enemmän laittaa. Rohkeasti paina. Tarjoa! Nosta vaan Elina, nosta vaan tytöt! Eteenpäin! Nyt tuo on väärä. Jos on se pian nostaa, meidän pitäisi äkkiä ruveta tonne. Kiertä! No, jolle jos pystyy! Tule vaan sisään, Eerin, tule, Nea, tule! Talleves, Hake, lähde haastaa. Jasu, hei! Poikittaa Jasu! Käänny, Hyvä työjako, Selma! Hei! Petra, puhu siellä, kun annat Ruusalle, että käänny, jos siellä on tilaa kääntyä. Mahtava sanaa. Niin joo. Isormi kukkuu paljon enemmän kuin. Klubi kukkuu paljon enemmän kuin me. Käänny ennen. Maria, mene lähemmäs silloin Helmiä, kun tulee tämmönen tilanne. Maria! Mitä? No niin. Malta Iiris, malta puhalle siellä. Kato linjan taakse. Hyvä just. Mene vaan! Paitsiota näyttää. Lähtikö? Hyvä oli. Kyllä se varmaan tuomarit aipahtiin kyllä terveellä. Laske ja kääntyy! Kuka antoi tommosen syötä? Maria. Se on liukas pallo, niin ei päästä yhteen päästään. Riina, tule alaspäin! 1-0 tilanne, johdetaan. Iiris alaspäin, Nea! Silloin kun pelataan tämmönen nopea, niin pitää olla ne juoksut yhtiö. Mä voi olla. Omille! Vielä jatkaa heti! Hyvä. Mene vaan! Hyvä oli. Voi että paniko liian. Yes! Hei! Hyvä! Hyvä oli! Hyvä Petra! Hyvä Pia! Hyvä Ruusa! Petra hei, muista nuissa kun se tulee, niin sai aina se topparin juoksullinen etupuolelle juoksetaan. Hyvä oli. Ja nyt punainen heistää palloa pikkusen enemmän liikkeelle ja haetaan se tilaa sitä kentältä. Mene vaan lähelle. Hei! Käret! Ei anna pitkää tuosta! Hei, 2 kattoo vieressä! Riina, ota pää vastaan. Maria, ota vähän sisälle päin. Hyvä Petra. Ihan hyvä. Helmi! Varo selkää. Tänne, niin anna vaan se pitempi. No, mutta hyvin
Hyvä Pia, hyvä Pia! Hyvä Ruusa! Hyvä Prassi. Yes. Hyvä Petra! Uuden mukavaa! Ruusa ootteli tuossa vaan, että on keskustaan tuolta. Veera. Veera tekee. Maria tekee maali. Ei ihan. Jasu tekee. Ei. Hyvä oli. No niin, heti reakkoi. Lähelle. Sitten takaisin, jos katsotaan mä uudestaan. Helpottaa tuolta kuvaamista. Ja nuissa tulee, että ne pääsee alueen, ei yhtään prässejä sille pallolliselle. Ihan oikeesti, koska reaktio on aivan sama kuva siinä vieressä, niin se pitää nyt mennä. Okei, hei. Sani ajan eteen! Riikka. Se on mennyt Veera. Eteenpäin vai? Pysy syvyydessään! Se on hyvä. Hyvä puhelin, Nea! Hyvä Helmi! Nosta Selmaa! Nyt pelaa nopea! Me katsotaan ihan oikeesti, miten tavallaan, että missä se kylä on sillä tuolla. Ja nyt näyttää välillä survataan semmoisen paikkaan, mikä ei oikeesti ole kylää. Silloin me pitää kierrättää pelin toiseen. Hyvä oli, hyvä Pia, hyvä Ruusa! Vaihtopelaaja. Te voisitte pikkusen siirtää tätä pakettia taaksepäin tästä, ettei tulkaa siirteleen, niin jos siinä on heittotilanteita ja muuta, niin siinä on vähän ahasta ollut äsken. Ettei tuu kolareita. Tuomari joutuu juoksemaan sinne. Miten pitää niinku siirtää? Vähän kerrassaan. Teet on 4 siinä ja 8 kättä, niin vähän kerrassaan. Tälleen. Rohkeasti vaan! Pikkusen just noin vähän taaksepäin. Niin, mulla on Stiina puhuja. No niin, nyt. Onko hyvä? Hyvempi. Hei! Tässä voittaa niitä kaksinkappaleita etupuolelle palloissa! Hyvä, kiitos. Hyvä Risto Jasulla. Ei ihan saa. Hyvä Jasu! Hyvä Press. Tiina, nuissa pitää lähteä maalia kohti! Se lähti väärään suuntaan. Hyvä Helmi! Näin säkin sana lämmittely. Oota! Nea! Odota, hei! Iiris ja Nea vähän laittaa! Iiris, mene vasen!
jos pitää kaventaa. Näytä. Liikku, huuta, liikku ihan keskustaan. Sinne ihan lähemmäs Helmiä. Lähemmäs Helmiä, liiku. Nosta Helmi! Hyvä Maria! Omilleen. Rauhassa tommoset omilleen. Käsi oli Julialla. Helmi, noissa vaan pallon yritetään maahan. Maata pitkin omille. Vaikeita taistelupalloja. Ja. Sitten jos on baana auki, niin rohkeasti vain. Tie vain ohita. Älä pysähdy. Jatka vaan. Ja sitten jos pääset kaventamaan, niin kaventa. He vain leveys. Pidä leveys. Hyvä Pia! No niin hei, huuda! Pallon mukana, hyvä Selma! Varoittele. Hei hakee, hei, tuki nyt! Pitää voittaa. Ei kukaan mene. Kosketus. Varo. Hyvä. Hyvä Ykkönen. Haasta ja maalille! Kyllä, hei. Pallo. Joo. Lähelle ajoissa! Hyvä Ruusa, hyvä Pia! No joo. No hyvä Pia! Tytöt, pallo keskelle vaan. Hyvä laulu. Tytöt, hei! Jos tää keskialue tukossa, sitten pistä pallon syvyyteen. Janette saana aloitteita, laita pelaajat aloitteita. Valta sukkateipä. Kato hei! Seuraa ja peit. Hei huuda keskelle, joka keskelle. Hulda nuista, niin joku vaan keskelle, anna tuon noin niin. Petra tulee sitten täältä kaveri. Tilaa vaan Petra, jatka vaan. Alempaa, ettei tuu ei tuu jatkamaan. Sitten pyri etupuolelle. Sitä vaan pallopeliin. Hei, 10 minuuttia. Pia! Se var. Joo, 5 minuuttia riittää oikein hyvin, kun ollaan jäljessä. Hyvä Jasu! Maruselle. Ei voinut oikealla on. Se on oikealla paikalla. Elina, hei! Jätä nuo pois! Pistä pallon nopeammin liikkeelle, jos on maasyötön paikka, syötä maasyöttö. Jos tila on pois, pistä sitten syöttö selustaa. Pää pystyy! Pallo. Jos haluat maasyötö, niin pitää tulla... Rappukainen, liiku vaan ajoissa! Varo!
Tulla, ota käet esille nyt sieltä. Suojaa. Veera ja Miikka menette kärkeen. Ja muistakaa, olette hirveän aktiivisia siellä, siksi se liikkuu. Että muistakaa, että elekään seisokossa, jos toinen tässä ja toinen tässä, niin elekään se pitää tehdä niinku aloitteita. Pyrkiä sitten Veera, sä oot nopea. Hyvä oli. Hyvä Ruusa. Käytä niitä sun vahvuuksia hyvää. Ja sitten se, että... Ai se oli Petra, kun se oli paitsi. Ei haittaa seuraavassa. Mutta muista, sä oot hyvä. Eihän se mennyt sinne oikeastaan, niin no. Ei se siihen ratkennut tämä peli. Sun puolella, kun no periaatteessa sulhunkin, että sähän voit niinku tulla tänne asti. Eli sä katot, jos täällä meidän laitapuolustella pallo, sitten mä keskikenttäis menee tänne, ja sitten no niin pohjalla menee tonne, niin se varoittakaa aikaisemmin tytöt! Tässä on toppari, tuossa on laitapuolustaja, ja sitten on pohjalla. Ja sitten jos kumaakin laitaan puolella, niin sä voit niitä haittaa tältä alueelta. Hyvä Maria! Tuossa sulla on tarjous vaikka sulle, ja sitten kun yrität tulla sen pallon, niin yrität sinä vaikka heti etupuolelle tai eteen. Kulma. Hyvä Petra, hyvä Pia! Hyvä Maria! Pallolle punainen! Siellä on se paikka tuohon peliin. Hyvä Pia! Suojaa vaan, hyvä Julle! Ohjaa eteenpäin! Kato, hei! Ruus! Kato Ruus! No hyvä oli Jasu! Ei haittaa. Heti kääntyy. Sitä etupuolta huuda. Erittäin hyvä Petra. Hyvä Helmi! Hienoa Helmi. Ei tuu, ihan oikein Helmi. Ihan oikein. Mene Julta! Tuo vapaariko. Ei ihan. Pillin pani jo suuhun. Kyllä sen verran esti siinä. Hulta on, levitä syvä Hulta. Käänny. Seuraava linja. Hyvä. Loistavaa, hyvin. Aja. Aja vaan, haasta vaan. Hyvä liike Pialla ja ylimenneen, Hyvä mutta oli. hyvä tilanne. Hyvä punainen. Hyvä Petra, hyvä Pia. Katsotaanpa miten auttaa muutamalla syötöllä. Nopeammalla syötöllä. Ja näittekö ihan oikein, se oli selkeästi niiden linjojen välissä ollut tilaaminen. Meillä on vapaat pelot, ei muuta kuin sinne vaan. Silloin kun ne prässää nuo yllätä, niin siellä on sitä pilliä. Hei, tytöt! Selma ja Elina leveälle ja sitten Minttu tekee tilaa Eerin. Jasu liike! Avauksessa. Tällä selustaa! Laita vaan!
Kummallinen ratkaisu. Vähän vaikea se. Ei mitään. Rauhassa vaan. Rauhassa vaan, hyvin on pelihallussa. Älä lähde Petra liikaa, kun sinne tavallaan niin tuut esille vaan. Juuri näin, Petra. Meijä hei. Ruusa, voisiko hakenut? Välillä nopeakin. Taas liike! Ruusa, pyyä! Pelissä on! Hyvä huldaa. Avaa pit! Oi, no. Linnea ei muuta kuin pisit vaan tänne päin. Enempi pystyssä, enempi yllällä vaan, liian allalla oli. Ja Petraa. Petra tuli tähän korjaatteella tähän ja pelattava. Vastaan, kato! Maria menis. Siellä olisi ollut Maria menossa jo. Tiina, nopeammin liikkeelle se pallo! Joo. Hulda hei! Leveys! Siellä ei ihan. Hyvä Pia! Päätä väliin! Ei muistakaan ihan oikeesti, kun tulee nukaan, niin edetkään mitään kannata kurkistuksia yrittäkään. Varpaan kädellä osua pää siihen väliin. Ollaan kivaa. Joo, sä pelaat sen eteenpäin. Niissä on aina se, että niitä pelaat ensimmäinen. Vetoja! Ajoissa! Mikä se tuo? Huono pallo. Hyvä Jasu! Alkaa olleen 30 minuuttia. Arreilu. Joo.
Kato heti tehdään maali. Ei ihan. Hyvä Maria! Hyvä punainen! Aina se kello. Laske vaan. Ilmeisesti hukko. Saana liike! Ei sinne kannata. Veera liike! Hyvä yritys! Hyvä oli, just näin! Heti vaan! Ruusa. Me antaa painetta, me antaa vähän painetta. Ei mitään spekulaatiota siellä. Ja aloitteita tytöt, hei! Mä pystyn nyt, lähde lyhyelle jos pystyy! Hyvä Jenni! Hyvin tuli ykköselle. Tuollain se pitäisi ykköselle tulla, eikä jättää niitä pomppuja, sitä palloa. Hyvä Helmiltä oli. Hyvä Maria! Hyvä oli! Aja alueelle vaan. Vauhilla olisi vaan rynnännyt, niin olisi päässyt. Ois päässyt. Ihan Ei menkää pallauttele, jotka oli pelijätkät, niin menkää hölökälle. Palauttavalle, hei. Eeri Selma, Vilma nopeammin ylös. Täytä tuo tyhjä alue tuossa keskellä. Iris nyt alapuolelle. Ota pallo! Elina, pysy vain enemmän keskellä ja pidä Riinaa hei, pallon suuntaan. Työnnä Riinaa eteenpäin. Kokeile vaan. Vielä vaan uudestaan. Se on Riina vetäytynyt. Eero mukaan ylös siihen. Hyvä punainen, vielä vaan punainen! Kädet jo ihan viivassa. Hyvä Saana! Nyt hereillä! Iiris, tee tilaa Erinille. Hyvä Jenni! Maria, sun Maria, puhetta, että se on täysin sulla ja ei tarvi Jennin lähteä sieltä syvyydestä tulemaan. Iiris käyttää ääntä. Ääntä niis! Elina, pysy vielä pohjalla vähän aikaa. Riina aloitteetaan syvyyteen. Hyvä Jenni! Hyvä Jenni! Mennä vaan Salla! Ja pallo pelissä! Katse ylös!
Sille vaan Maria! Hyvä ajatus. Uudelleen Elina! Hyvä Veera! Vielä! Hyvä Hulda! Kato Riikka sitä linjaa! Tytöt, Iris, syötön suuntaan, eteenpäin vain, maltillisesti. Anna vaan pelaa. Ota vaan. Ota uusi, Selma. No tämä linja nyt, jos mennään siitä paikalta. Janette saa olla valmiina, Iris, Lea, valmiina. Hyvä pallo oli. Mene vaan Veera itse. Miten vaan Veera itse? Eli kerkeet alas vielä. Peitä. Hyvä, loistavaa, hyvä Veera. Liike vaan Veera sinne seluttiin. Jenni on. Ja, alla on. Pelissä on. Rauhassa vaan. Niin se on vapariksi. Eihän se yli ollut. Okei, hei, ellei Eihän se yli ollut missään. Kulmalippoa kohti Petra on hereillä. Maria keskemmät. Just siinä. Hyvä oli Ulta. Siellä kuulumassa. Nyt on meidän paikka iskeä. Hyvä Maria. Ykkönen vähän eteenpäin ja sitten vettä. Se ei ole mitään. Se on Petra. 2-3. 2-2 jäljellä. Selina! Tule! Molemmat toppari. Selina! Ja se pikkuinen. Siis tuo toiselle ja vastuutoinen ainoastaan. Niin ja sitten meillä on eikä mikään näin. Nyt maali. Ei ihan. Isti aloite! Isti sinulle pystyy syöttämään! Petra! Selina, tulet oikeaksi. Hyvä Riikka, hyvä Petra! Joo, molemmat Petra. Eeri, levitä vaan! Ja tule kaveriksi Eeri, tule vaan kaveriksi, lähemmäs nopeammin! Hyvä Jenni, loistavaa! Hyvä Helmi. Tule mukana, Selma! Varo Hulda! Hulda heti tilaa sinne! Mene kohti, mene vaan Iris kohti! Punaisen ja Minna! vaihto. Silloin jos sitä liikettä ei ole sinne sivulle, niin paas sitten tulemaan! Okei, Maria ja Petra. No Mari, voinko vaihtaa samalla? Voitte, kun tulette vaan pelaajien kanssa tänne. Eli ketä tulee sieltä? Joo. Elikkä ulos tuli 21. Selma! Ja tilalle. Selina tulee oikeaan laittaa. 80. 20 pois, 80 tilalle, 80 voi mennä. Entäs toinen? Sitten 22 pois. Joo, ja sitten 22 pois, 17 tilalle, 17 voi mennä. 6 vaihtoa se. Ja 17 ulos. ja tilalle. 20 ulos, 2 tilalle. Ota
on paikallaan pelaajat ja sit vaan mennä. Onko joku ottanut mun juoman? Hyvin löytyy syöttöä. Nea ja Iiris, jaksa tehdä aloitteita vaan. 40. Nyt on, Nea aloite vaan! Ja Jenni! Hyvä Helmi, hyvä. Eikö Ellekö? Verran liike! Mene vaan Veera, nyt mene vaan, anna painetta, anna painetta! Anna painetta, anna painetta! Nyt jo. Vielä! Hyvä Jenni! Voita! Hyvä Veera! Oikein hyvä! Suoja vaan. Eikö me merkkasin väärän tulijaksi pois? Kuka se tuli? Maria ja Lehtinen. Oikeesti, onko siellä tehosporttijuoma? Onko oikeesti? Mulla oli vaan tää ja Vielä vaan paine! Mulla on Petra 11, mä oon ite pari kertaa hörpännyt, mutta jos haluat sen niin. Ja on siellä mukeja. Pia Saara, pikku lämmin! Lämmin paremmin, mutta se mä heitin sen tähän, niin nyt sitä mukaan oo. Ai. Tätä ei oo. Eikö onko se tässä? Noniin, just, joo. Noniin. Eikö tätä ei oo avattu? Tätä ei oo avattu. Kyllä mä löysin, en mä tarvitse. Noniin. Elle! Nuista käännyttä, lähet vaan pelaa. Turhaa me ei nyt kulmalippulla tehdä mitään. Päätä väliinpunainen. Muutama maali pitäisi saada tähän tokajaksolle kiinteä. Yksi nyt tässä. Hyvä Maria! Oikein hyvä Maria! Kiia ja Saara, tule vaan! Hyvä Veera! Ja leveys! Rauha! Hyvä Jenni. Apuja Veeralle. Hyvä Veera, vielä! Voi kun jätti kesken. Hyvä Satu. Hyvä, just näin, hyvä. Varo Maria! Hyvä. Hyvä Jenni. Varo Maria, ihan takana on. Varo Jenni! Ai se oli käs. Se osuu vähän käs. Niin. Laske punainen. Niin, Jenni huomasi, että se osuu käs. Elle pystyy enemmän, tyhjää! Mene vaan Salla, hei! Pallo tuli tuonne laariin. Se oli saanutkin tosi kaukana. Ootko valmis? Numari seuraavasta. Pitää uutta vaatteet, vielä vaan hyvä. Hyvä on. Tuu antaa vaan, tuu läppä, tule vaan. Tule vaan pikkuhiljaa. Ei oo kiirettä, mutta pikkuhiljaa. Nea ja Iiris. Vitonen ja 9. Kentälle. Joo, kuka toinen? Näytän ja selitä.
Salla tuu vasempaan. Mitä ne yksi voi mennä? Meillä on oikeesti 2 kappaletta tuli pois, eikä 2. Joo, meni 2. Saara on tuolla oikealla. Sanoinko me Ja väärin? Kia hyökkää. Ota vihelle, nyt Tytöt, 15 minuuttia, pistäkää peliä. Ilosta peliä, hyvä ilme. Hyvä Veera! Hyvä läppää! Hyvä läppää! Hyvä ajatus, oikein hyvä. Jos saat matalana, niin vielä parempi. Tilaa. Jenni, tee tilaa siinä, kun läppä saa pallon tai joku muu, niin enempi vaan tilaa. Vielä. Hyvä läppää! Hienoa! Oikein hyvä! Häpisti tytöt, aloite! Mikä se siinä oli? Mikä tossa on mukana? Ei kattokaa nyt, topparit kattokaa. Hei, lähelle Riikkaa. Muista nyt sitten olla siellä koko ajan siellä niin kuin silloin kun vastustellaan. Nyt täällä on niin tavallaan teidän tukikuttalla siinä lähellä. Lähettäkää terveiset kameraan. Haluatko ottaa mitään suojat pois? Mä olen ottanut suojat, koska täällä nyt näiden ei ole pois. Mutta Julle, ai sulla oli vaihtokin mukana, mä jättiin autoon kun mä olin täällä sattaa. Saana kovasti huutaa! Osuu! Kato Maria! Pitäis noita pääpalloja pikkusen voittaa. Hyvä läppä menee! Nostetosi Veera, hyvä! Mene vaan! Hyvä Veera! Kaikki se maalissa olit mukana. Mutta peliä, mä en jotenkin päässyt mukaan. Ei lähde ihan ok, oli hyviä tilanteita oli. Oli niin, kun sä lähit tästä, niin sä keräsit koko tähän vilkkiäneen mukaan. Loistavaa, hyvä, vielä vaan! Hyvä oli! Lähellä oli. Saana lähelle! Oli joo, oli. Ja nyt se pelattiin vaan keskikentällä sillä. Eikö se ole vähän saman lähellä mun mielestä? Eikö ollut? Ai se oli se Winter. Niin. Niin, mutta se oli paljon ylempänä. Niin. Ei tullutkin, se oli keskikentällä. Eikö se olikin toppari? En mä tiedä, että se oli vähän saman näköinen. Niin oli joo. Tuolla on kans loistavaa.
keskellä Elina. Ei tarvii vartioida ketään. Kato! Me vallassa, me vaan. Hyvä Veera. Kierrä. Ei käänny! Se Veera ei oo taas semmosessa eteenpäin. Vähän laittaa, vai tuolta. Eteenpäin. Mahtavaa. Loistavaa läppää! Hyvä läppää! Toivotaan paljon. Siitä voisi syntyä. Lähelle! Ei vaan tuossa eikä kun tuossa maalivahjavauksessa. Hyvä Jenni! Ja Jenni! Joo. Ja silloin jos, niin, mutta sehän riippuu siitä, onko siellä ne kaksi kärkiä takana. Se pitää vaan... Meneekö Ommi? Ei niin. Hyvä Jenni! Hyvä Jenni! Ylivoima pitää tulla meille kuitenkin. Ei, siis mun mielestä Mä kerran kaikki kamaat tästä niin toppareitten eestä. Siis se on ihan tuossa pitkässä pallossa tulee semmonen kolomio. Tavallaan, että jos se tipahtaa siihen väliin, niin ainahan pystyy takkaa lähtee eteenpäin. Ihan turhaa odottaa sitä palloa, että se lentää yli. Eestä joku, hei. Eteenpäin, Riikka. Pelaa vaan! Siellä. Jee! Hienoa! Pia ja Hulta teki lyhyen kulman ja siitä. Hyvä. Tässä nähdään mulle Ovatko kaikki nämä nappulat pois? Mä odotan nappulat Tytöt! Tiivisti tuo puolustustilanne. Pitää mennä peittämään. Nopeammin. Tila pois. Rohkeasti eteenpäin. Se on hyvä suunta, Elina. Satsaa. Oi. Ota vasalla pallo. Pistä Riinalle. No niin, mene vaan Rik, mene lähelle vaan. Mene vaan päin maaliin, mene kohti.
pallo liikkuu. Kuva läppä pikkasen. Vielä maa. Ei, eteenpäin. Jenni, ota tilaa, Jenni, kun saadaan pallo. Enempi tilaa. Jenni, ei tähän niinku tällainen näin. Se pitää heti se muutama Hyvä seinä oli. Jullen kanssa oli puhetta sitten, kun se Jullekin oli välillä. Sitten kun otit tilaa, niin saatiin älyttömän nopeasti käännettyä toiselle puolelle. On joo. Joo, sinun ei tarvi vaihtaa, on. Joo, ei, mutta näin se on helpompi, että yksi on koko ajan. Joo. Hyvä liikellä tällä. Pian vaan. Käännä vaan maalle. Laukauksia. Menee vähän pyörimiseksi. Tai se on uskaltaa yrittää. Ei kulmalipulle, hei. Se hukattiin tuohon. Nyt et tommoisessa ketään on mennä pakkeja. Tiina ei kulmalipulle tulossa. Tiina, haluatko sä tän? Hei, kaikki mukaan 3 minuuttia vielä, pistä peliä! 3 minuuttia aikaa. Mahtuu mä nousen. Haluaisitko pää? Selma, me pallon! Nosta vaan! Jänniteen ensileveys! Hyvä Maria! Onko mä eessä? Ajatus oli hyvä, ajatus hyvä. Selma aloite vaan! Hyvä Jenni! Hyvä Jenni! Niin tekee. Jenni kyllä tulee niin hyvin muni. Siihen taas. Topparit on. Katsotaan, topparit on. Niin. Ja pakkitaan. Väärän suuntaan. Mene vaan! Hyvä Riikka, mene! On ärsyt, kun voidaan vettä sen silleen vastaan. Hukka hei! Niin, pääset ohi! Riikka! Seuraava. Keskellä sitä päästä. Hyvä huuda! Hyvä oli! Laukaus sen. Vielä yksi maali. Hyvä oli! Hyvä läppä! Hyvin läppä meni.